Tervetuloa pitkästä aikaa tänne studiossa Markus-ohjelmaan. Ja nythän meillä on täällä vieraana Minna Ora, joka on ollut jo 40 vuotta tien päällä. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos erittäin paljon, Markus. Alkaako Minnastakin tuntua olo vähän tuollaiselta vanhemmalta, kun 40 vuottakin on puskettu jo tien päällä? Mitkä fiilikset on tänä päivänä Minnalla? No ei vielä tunnu niin kauhean iäkkäältä, että ihan niin kuin hyvällä energialla mennään mun mielestä niin kuin vuosi vuodelta aina niin kuin jotenkin henkinen puoli kasvaa koko aika tässä, niin mitä sitä turhaa stressaamaan vanhenemisesta me jokainen niin kuin vanhetaan, että tehdään niin semmoisia asioita vaan, mitkä niin kuin tuntuu hyvältä ja paljonhan on oppinut myöskin sanomaan ei semmoisille asioille, mitkä ei, niin kuin, ei kolahda. Että ihan hyvällä mielellä Hyvä. mennään tässä eteenpäin, vaikka 55 tässä jo on ikää, mutta ei, ei mitään, hyvä fiilis. Näyttää, Minna vähän muistelee mistä sä oot oikein lähtenyt liikkeelle, kun on 40 vuotta jo mennyt, niin millaiset muistot sulla on siitä, kun sä aloittelit? Oliko rock-palava rakkaus vai mistä se syntyi se musiikin innostus? No ihan pienestä saakka mä nyt oon tehnyt niin kuin omia biisejä jo ihan sellainen, mä oon ollut 3-4-vuotias, kun mamma on mua hoitanut ja mä oon pianolla soittanut ja tehnyt omia biisejä ja sitten isä osti mulle kitaran joululahjaksi, kun mä olin varmaan jotain 9-vuotias ja sitten mä niin innostuin siitä kitarasta niin kuin opiskelemaan sitä ja menin Salon musiikkiopistoon opiskelemaan kitaransoittoa. Mutta mullehan ei koskaan oikein toi musiikin teoria ole niin kuin kolahtanut kauhean kovin, enkä mä oikein ymmärrä siitä yhtään mitään, niin se jotenkin hiipui, että mä olin 4 vuotta opiskelin klassista kitaransoittoa, joka oli tosi hyvä pohja sille, mitä mä nykyään teen, eli säestän itseäni kitaralla. Ja sitten tosiaan sen yläasteella niin kävin sitä musiikkiopistoa ja tein itsekseni kotona siinä biisejä. Ehkä mielessäni hiukan haaveilin, että vitsi, kun olisi kiva laulaa jossain bändissä. Ja sitten kävi niin, että kasiluokalla mun koulukaverit pyysi mua koelauluun heidän just perustettuun Soundi-nimiseen suomi-rock-bändiin. Ja meitä oli ihan kaksi tyttöä, jotka pääsi koelauluun ja mä sain sitten sen paikan. Ja siitä lähti. Meillä oli 6 päivää me treenattiin. Siellä oli Soundin omia biisejä, että se kitaristi teki biisejä ja 6 päivää tosiaan treenattiin ja sitten me mentiin ensimmäiselle keikalle ja se oli nyt sitten 13.1. 1986. Eli ihan muutama päivä sitten, tai niin kuin joku aika sitten, milloin tänne tulee ulos apua. niin, mm, tuli 40 vuotta tosiaan siitä ensimmäisestä keikasta, joka heitettiin Salossa nuorisotilapuljussa. Okei. Millaista se harjoittelu oli siihen aikaan? No siinä oli Puljussa se oli Salon nuorisotila ja siellä oli yläkerrassa semmoiset pienet huoneet, missä eri bändit sitten soitti rockia ja punkkia ja kaikenlaista musiikkia ja sitten yleensä päästiin aina soittamaan johonkin kaupungin järjestämään niin kuin tilaisuuteen. Ja sitten me treenattiin tosiaan, tehtiin kovasti omia biisejä ja mäkin sain sitten sanottaa silloin sitten jo joihinkin kappaleisiin niin kuin tehdä omia tekstejä. Mutta se oli tosi kivaa. Siis kiitokset kaikille muusikkokumppaneilleni siinä bändissä, että sain jakaa teini-aikani heidän kanssa. Et meillä oli kyllä hieno, hieno nuoruus siinä mielessä, että pääsi tekemään musiikkia ja laulaa. Ja kyllä se sitten sen ekan keikan jälkeen tuntuu siltä, että tämä on mun juttu, että mä haluan tehdä tätä lisää. Mhm. Ja sillä tiellä ollaan. Kuinka pitkä matka siitä oli ensimmäiseen levytykseen sitten, kun sä lähdit tuossa tekemään, niin mitä se sitten vaati aikana? Pääsitkö sitä nuorisobändinä mihinkään vai vaatiko se sitten kypsymistä, Minna? No Soundin kanssa me tehtiin ihan vaan tämmöisiä omia äänityksiä, että ei me päästy sen bändin kanssa ikinä mitään niin kuin levyttämään.
mutta se oli hyvä niin kuin alku musiikille ja 3 vuotta me Mhm. soitettiin ja sitten siitä siirryin semmoiseen bändiin kuin Arni Varjonen Jugend ja silloin mä sain muutaman biisin laulaa niin kuin sinkulle ensimmäistä kertaa ja kyllähän se tuntui aika hienolta. Mä olin niin kuin siinä bändissä semmoinen taustalaulaja, mutta sitten oli muutama soolobiisi. Ja siinä olin sitten jonkun aikaa siinä bändissä. Mutta sitten 1990 perustettiin semmoinen kuin Susi Gang. Ja se on ehkä niin kuin semmoinen vahvin bändi niin kuin mun menneisyydessä, joka on tehnyt niin kuin isompia juttuja. Eli 92 vuonna muistaakseni mä lähestyin Remu Aaltosta demolla, koska Remulla oli silloin Helsingissä joku ravintola ja yritettiin tietty päästä sinne keikalle. Lähetin Remulle vähän musiikkia, hän dikkasi ihan hirveästi, että vitsi, tää on hyvän kuulosta. Ja Mhm. sitten hän oli tulossa keikalle tänne Salon lähelle tuohon Somerolle. Hän teki silloin soolona musiikkia ja keikkaa. Ja sitten mä soitin hänelle ja kysyin, että saanko mä tulla tervehtiä sua sinne takahuoneeseen nyt, kun sä tulet tähän lähelle keikalle. Hän se joutuu ihmeessä ja menin sitten sinne, koska me oltiin bändin kanssa saatu ajatus, että mä meen, tai että he pisti mut kysymään Remulta sellaista ideaa, että jos Remu tulisi meidän Susigang Bandin kanssa soittamaan Hurriganesia uuteen salolaiseen ravintolaan, joka oli aika iso paikka, ja ja se oli semmoinen hyvä aasinsilta sitten tietenkin lähestyä Remua, että voitaisiko tehdä yhteistyötä. Ja niinpä mä menin sitten tapaamaan häntä ja sitten siellä takahuoneessa hirveä jännitys tietenkin, mitä Remu meinaa. Niin hänelle sitten hän söi siinä pizzaa siinä mun edessä pöydällä ja kysyi, no, mitä asiaa sulla oli? Ja sitten esitin, että haluaisit sä lähteä meidän kanssa hei Salon keikalle vetämään hurrikanesia. Sitten se katsoi mua vähän aikaa ja voin mä lähteä. Onko se tyttöbändi? Mä sanoin, ei ole valitettavasti tyttöbändi, mutta hän lähti meidän kanssa ja sitten me tehtiin juurikin muutamia keikkoja Saloa ja Turkuun ja mihin niitä nyt sitten olikaan, niin ensimmäisiä näitä Hurricanes keikkoja, kun Remu lähti nimellä Remu Blaze Hurricanes Joo. ää, uransa tekemään, niin me oltiin sitten nämä ensimmäiset keikat saatiin tehdä hänen kanssaan ja se oli kyllä hienoa ja paikat oli ihan loppuun myytty. Ja sitten myöskin Remu avitti meitä levydiilin saamisessa Fazer Musicille. Eli me mentiin yhden studioon ja Remu tuli vähän sovittelemaan biisejä, lauloi vähän taustoja ja vei meidän demon sitten Timo Lindströmille Fazer Musiciin. Mhm. Timo sitten innostui ja me saatiin sitten niin tämmöinen NS-levydiili. Eli me tehtiin yksi sinkku Susigangin kanssa 93 ja päästiin ihan hot hittiinkin esiintymään, että löytyy myöskin YouTubesta, jos haluaa käydä katsomaan sen aikaista menoa ja meininkiä. Ja sitten siinä meni semmoinen reilu vuosi, pari varmaan, ja no se bändi ei oikein lähtenyt sitten, tai se sinkku ei lähtenyt niin hyvin liikenteeseen, että he halusivat, että me tehdään vaan toinen sinkku sitten, ja sitten, että vaihdatte nimeä, että kun teillä on vähän tämmöinen erikoinen nimi, että jos se johtuu vaikka tuosta teidän nimestä, kun te ette niin kuin lyönyt läpi, okei, että tämmöistä on ollut sitten siihen aikaan, ja niinpä me sitten vaihdettiin nimeksi Rock Rose, ja sitten me tehtiin saman bändin kanssa, mikä se Sushi Gang oli, niin Rock Rose nimellä toinen sinkku, mihin myöskin Pauli Hanhiniemi teki tekstejä näihin meidän biiseihin. Mhm. Ja meidän groovi oli sitten varmaan 7 vuotta me tehtiin duunia niin kuin sen bändin kanssa, mutta sitten se vaan niin kuin hiipui ja lopetettiin. Ja muutama tämmöinen muistelukeikka ollaan sen jälkeen tehty, mutta siinä Joo. oli kaikki omia biisejä ja suomalaista rock and rollia. Joo. Eli sä lähdit ihan alun perinkin rockilinjoille, jos näin voisi Juu, sanoa, että susta ei iskelmäartistia sitten tainnut tulla. ei. Mä muistan, mulle tarjottiin vähän semmoista iskelmädiiliä. Neumanni oli silloin, mä en muista mikä se levyyhtiö oli, mutta kuitenkin, että
että olisi vähän tälleen niin kuin iskelmäpuolelle pitänyt sitten niin kuin lähteä, mutta me oltiin just silloin sitten tämä Susigang vähän niin kuin perustettu ja meillä oli ihan hirveä rocki-into päälle ja mä sanoin, että en mä kyllä nyt lähde tähän, että tota, kyllä mä näen itseni enemmän niin kuin rockmuusikkona näin. Miltä se tuntui siihen aikaan niin kuin pyrkiä esiin niin kuin nuorena bändinä levyyhtiöihin, niin millainen se vastaanotto noin oli? Teillä oli tietysti aika hyvät taustavoimat, mutta mikä sun käsitys siihen aikaan oli? Tänä päivänä aika erilainen se ote. No silloinhan me tietty oltiin nuoria, että niin, kyllähän me läheteltiin muistaakseni ennen tätä Remun kontaktia Susikängin kanssa niin kuin levyyhtiöille, mutta sieltä tuli vähän semmoista palautetta, että niin ihan hyviä biisejä, mutta ei ole vielä ihan valmis bändi tai jotakin tämmöistä näin. Mutta mä en oikein tiedä koska, että miten se on muuttunut tähän päivään mennessä. No nyt on ainakin vähän tuntuu, että on hiukan niin kuin ikärasismia, että niin kuin täyttiin sen 28 tai 30, niin ihan turha edes lähettää minkä levyyhtiölle yhtään mitään materiaalia, koska sen tietää, että heidän mielestään ehkä on hyvä olla vähän nuorempia, niin kuin tiedäksä, jaksavampia. Joo. Ehkä nähdään niin kuin näin, vaikka mä oon kuullut myöskin, että Asko Kallonen on joskus haastattelussaan sanonut, että niin sit kun ihminen täyttää 30, että alle 30-vuotiaana ei pysty tekemään oikein semmoisia hyviä, niin kuin tiedäksä, semmoisia syvällisiä biisejä, koska ei ole vielä sitä niin kuin elämän kokemusta siellä niin paljon siellä taustalla. Mm-hmm. Mutta joo, kyllä se silloin oli. Mitä? Todellisuus on sitten ehkä toista kuitenkin vähän. Niin. Mutta hei, onko tämä ollut sellainen luonnollinen kasvaminen sitten lopulta näiden bändikuvien kautta Minna Oraksi? Että mikä on sen kehitysprogressio ollut? Mä muistan silloin, kun mä oon ollut joku 7-18, niin mulla on ollut ihan hirveä semmoinen palo, että mä haluan niin kuin tehdä musiikkia, mä haluan päästä niin kuin esiintymään, koska se on vaan jotenkin täällä niin kuin sisällä, että pitää päästä keikolle ja mä haluan, niin kuin, haluan laulaa ja olla niin kuin artistina. Mutta mulla on ollut vuoteen 2020 asti aina bändi taustalla. Mä oon niin kuin ollut aina eri bändeissä, mutta sitten mä oon kuitenkin niin kuin vähän miettinyt, että olisi kiva tehdä myöskin soloartistina, koska silloin sä oot niin kuin yksi vastuussa siitä ja sä saat tehdä ne omat ratkaisut että sitä olisi kiva kokeilla joskus. Ja sitten mä oon aina tykännyt soittaa niin kuin akustista kitaraa ja niin kuin, että mä olin miettinyt, että olisi kiva tehdä niin kuin akustispohjainen joku biisi tai levy tai jotain. Ja sitten se siitä ajatuksesta oikeastaan lähti, mitä mä nykyään teen rockin ohella. Eli teen omaa soolouraa, mitä mä nyt olen viimeisen 6 vuotta sitten tehnyt ja levyttänyt omia biisejä. Ja ne on vähän sellainen, vähän ehkä akustispohjasta tyyliä ja hyvin koskettavia, vahvoja biisejä. Joo. Niin kyllähän se matka on ollut niin kuin pitkä tähän, mutta kuitenkin joku semmoinen pieni tietoisuus, että mä haluan jossain vaiheessa kokeilla sitä soolouraa. Ja se on nyt itse asiassa lähtenyt kyllä ihan tosi hienosti liikenteeseen. Ja oliko se vuosi on siinä monta. Niin. On siinä monta niin kuin eri bändikokoonpanoa, niin kuin, kunnes olen päässyt tähän vaiheeseen. Niin taisi olla vuosi 2020, kun varsinaisesti taisit tehdä ensimmäiset Minna Ora-biisit, onko se näin? Joo, no periaatteessa, 2020 tuli ensimmäinen biisi, Metsä. Joo. Et siihen saakka kesti. Näin taaksepäin kun katsot niin, ja tuommoista bänditaustaa, niin tulee mieleen, että olisiko naisartistin rockarina ollut hyvinkin vaikea päästä Suomessa levyttämään niin kuin artistina ilman bändiä siihen aikaan, kun sä aloittelit. Toki oli joku Susi Quatro olemassa, mutta tuntuu, jos mä nyt muistelen taaksepäin, niin ei nyt niin kauhean monta semmoista rockimimmiä ollut suomalaisia, jotka levyttiin. Niin, ei oikein ollut. Se on vaikea sanoa, koska mä oon aina mennyt bändien kanssa niin kuin yhdessä. Mitä se olisi ollut, jos olisi sitten lähtenyt soolona yrittämään. Niin
Niin, En osaa olisiko se ollut kyllä siihen. mahdollista edes siihen aikaan? Niin, niin, Ajat niinpä. on vaan muuttunut. Niin on, niin on. Missä tämä palo sitten tähän Minna Ora-artistiuteen syntyi? Ja tavallaan sä valitit tietynlaisen linjan myös Minnalle. Niin syntyykö se Mm. itsestään vai kaiken näiden tuloksena vai tietoisesti vai mikä oli taustalla siinä? Siis jotenkin ihan niin kuin vahingossa periaatteessa se syntyi, kun mä olin vaan tehnyt niin kuin yhden biisin ja sitten mä ajattelin, millä mä nimeän tämän, mikä tämän biisin nimeksi tulee. Ja siinä ollaan niin kuin vähän metsässä ja luonnossa. Mä ajattelin, että eihän tässä nyt mainita mitään metsää tässä biisissä, mutta mä annan tämän nimeksi Metsä. Ja sitten jotenkin, kun mä oon aina digannut niin kuin luontoa ja kaikkea niin kuin herkkyyttä ja semmoista, niin siinä vaiheessa mulla tuli niin kuin ajatus siitä, että mitäs jos mä tekisinkin biisi kerrallaan nyt niin kuin levyjä ja nimeäisin ne kaikki jollain luonnon elementin mukaisesti, niin sitten siitä tulisi semmoinen määrätynlainen saaga, kunnes mä saan levyllisen materiaalin kasaan, joka sitten musta olisi kiva painaa ihan vinyliksi asti. Niin nyt ollaan menty vähän silleen biisi per vuosi. Alussa tuli muistaakseni 2 biisiä per vuosi, mutta kun se on aika työlästä, kun sä teet niin kuin kaiken itse. Mulla on oma levyyhtiö ja tuotan niin kuin itse kaikki alusta loppuun saakka, plus kaikki musiikkivideot, kuvat. Ja kun mä en halua vaan tehdä tiedäksellä ja toisella kädellä niitä juttuja, vaan ne kaikki pitää niin kuin, ne pitää miettiä ja sitten se prosessi niin kuin vie sen oman aikansa siitä, että ensin sul syntyy se biisi ja sitten, no mites tähän, millainen video tähän voisi tehdä ja millaiset promokuvat ja mitä sitä ja tätä. Se kasvaa koko ajan siinä, niin jotenkin se vuosi on ollut sellainen hyvä sykli, koska mä teen aina 2 biisiä periaatteessa vielä samaaikaisesti, kun mä teen aina suomeksi ja sitten mä teen toisen versio englanniksi. Eli mä lähestyn aina ulkomaita sitten sen enkkuversion kanssa ja suomi-versio tulee niin kuin jakeluun sitten tänne Suomen maahan, niin kyllähän se vaatii aika paljon niin kuin Joo. tekemistä ja työstämistä. Ja musta ei varmaan olisi semmoiseksi, niin kuin tiedätkö, että mä olisin jonkun levyyhtiön artisti ja mun pitäisi painaa niin kuin monta biisiä per vuosi. Mä en usko, että niitä tulisi. Että tää on niin Joo. kuin jotenkin niin kuin hyvä. Se on hyvä sulle nimenomaan Joo, juuri. Mm. joo. Miten sulla on ollut myös näitä yhteistyökumppaneita, niin miten sä oot löytänyt se tausta-apuvoimia sun näille uusille tuotoksille? Eli tarkoitat varmaan näitä yhteistyökumppaneina näitä muusikoita, kenen kanssa mä Kyllä, teen. kyllä. Joo. Joo. No siis ää, Kämy Kämäräinen 4 ruususta on mun luottorumpali. Ja me vaan sitten, tai siis me ollaan tavattu joskus vuosia sitten niin kuin jo aikaisemmin, ja ehkä silloin jo oli hiukan puhetta, että jos rupeaa tekemään jotain omaa, että kiinnostaisiko sua niin kuin lähteä soittamaan niihin, ja sen metsäbiisin mä tein vielä niin kuin ihan niin, että mä itse soitin sinne semmoista kajunirumpua, Mm. ja siinä ei ole mulla vielä rumpalia, mutta sitten mä lähestyin tietty Kämyä sen jälkeen, kun mulla oli tämä 1 biisi, että hei, että mä tein tämmöisen biisin, että kiinnostaisiko kokeilla tehdä munkaan seuraavaa biisiä. Sitten se lähti siitä ja hän kyllä on ihan loistava tyyppi ja sitten kun hän niinku paneutuu sovituksellisesti ja sitten hän on innokas ja hän on niin paljon tässä mukana, että vaikka mä oon soloartisti, niin mä oon tosi onnellinen siitä, että nämä muusikot, ketä mun kanssa tekee töitä, niin ne on kaikki innossaan tässä mukana. Ja mä annan heille tilaa toteuttaa omaa itsensä Kämy yleensä sen jälkeen, kun mä oon tehnyt demottanut kitara- ja lauluraidan, mä lähetän biisin hänelle ja sitten hän alkaa suunnitella sinne tätä lyömäsoitin maailmaa. Ja sitten taas heitellään palloa. Hän lähettää taas mulle ja sitten mä soitan sinne jotain ja sitten tulee seuraavaksi basisti mukaan. Jussi Sinervo soittaa bassoa, että me ollaan Jussin kanssa tehty aikaisemminkin yhteistyötä muun muassa 2010, kun mä julkaisin Electric Ladyn levyn, jossa on kaikki biisit mun omia. Se oli kans bändi silloin, mutta se oli mun ensimmäinen koko pitkä levy, minkä mä oon tuottanut oman levyyhtiön kautta.
Niin silloin Jussi soitti jo siinä, niin totta kai mulla tuli mieleen, että mahtaisiko Jussi olla kiinnostunut näistäkin. Ja Jussi lähti messiin ja sitten musta on ihana olla, niin kuin huomata se, että Kämy ja Jussi tulee niin hyvin toimeen, että he on kuin veljeksiä. Ja No niin. sitten siitä tulee taas niin kuin hyvä mieli, että kaikilla on niin kuin kivaa. Ja sitten mm, seuraavaksi yleensä sitten bassojen jälkeen istutetaan lisää akustisia kitaroita, mitkä mä oon sitten soittanut itse, ja sitten tulee syntikat, jotka on soittanut ja tehnyt Tuuli ja Vihanto, joka myöskin kääntää nämä mun biisit englanniksi ja tekee myöskin joitakin taustalauluja. Ja sitten Orhan Kari on soittanut suurimpaan osaan biiseistä sähkökitaraa Mm-hmm. sinne joukkoon sitten, vaikka nämä onkin akustispohjaisia biisejä hiukan, niin kyllä siellä on vähän sitä niin kuin sähköstäkin joukossa. Mutta siis tämä on niin kuin ihan super tiimi ollut. Eli Joo. olisi ollut kiva tehdä. Sä oot myös Oikein hyvä tehdä. vahvasti kehittänyt siitä, kun sä aloitit Minna Orana, sun visuaalista ilmettä ja sitä videopuolta tukemaan niitä kappaleita, niin Joo. miten sä oot löytänyt tähän myös semmoisen tiimin, joka tuottaa visuaaliseksi Minna Oran maailman? No se ensimmäinen metsäbiisi tehtiin niin, että mulla oli jo silloin sieltä Electric Ladyn ajoilta semmoinen kaveri tästä naapurista, Jarkko Korhonen, joka aina silloin tällöin tekee tämmöisiä videoita, ja mä hänelle juttelin, että kato, mulla olisi tulossa tämmöinen metsäbiisi, että kuuntele se, ja tuleeko sun mitään mieleen, ja haluatko lähteä tekemään. Niin hänen kanssa tehtiin sitten tämä ensimmäinen metsäbiisin video, josta tuli mun mielestä tosi makea, että me mentiin tuonne Teijon kansallispuistoon ja visualisoitiin sitten siellä semmoinen story siihen. Mutta sitten jälkeenpäin, niin Jarkolla ei enää oikein ollut aikaa, niin sitten mä taas mietiskelin, että ketäs mä tähän nyt keksisin sitten videokuvaajaksi. Ja sitten muistin Juha Särestöniemen, joka myöskin asuu tässä mun ihan lähellä. Ja hän on tehnyt Ragdollin kanssa meille muutaman videon vuosia sitten. Ja Ragdoll on yksi mun rockbändeistä, joka edelleen Toimii. voimissansa. Joo. Ja Juha innostui sitten, kun mä laitoin sille biisin kuunteluun, ja sieltä tuli niinku saman tein feedbackinä, että hei, mulla on jo niinku idea tähän näin. Ja hänen kanssa ollaan nyt tehty nämä viimeiset kolme teosta. Mm-hmm. Ja se on niin hieno tehdä hänen kanssa, kun se vaan niinku toimii, ja hänellä on semmoinen heti semmoinen visuaalinen näkemys, miten tämä juttu kuvataan, ja silleen tälleen tolle, ja suitsait sukkelaa, esimerkiksi toi viima, kun me tehtiin, niin mä oon monilta kysynyt, että arvatkaas kuinka kauan ton videon kuvaamiseen meni. No kyllä siihen varmaan nyt ainakin viikko meni, Joo. ja siihen meni tunti. Okei. Plus se viimeinen kesäkohtaus, siihen meni puoli tuntia. Ja siitä tuli mun mielestä ihan loistava. Joo. Mutta ei siihen aina tarvita tämmöisiä Hollywood-kikkoja, että saadaan niinku hyvät tyypit tekemään. Ja sitten musta on ollut ihana, kun on saanut kaikki avustajia niin paljon mukaan niihin videoihin. Et viimeksi oli muun muassa Outi Mäenpää tuli heittämään tähän Kallio-biisiin ton pääroolin Ella Mm. Valanteen kanssa. Niin hän oli semmoinen oikea äitimaa Kallio-hahmo tässä videossa. Et Mm. kaikkea kivaa on saanut tässä nyt tehdä ja toteuttaa. Se 40 vuotta taitaa tuntua nyt menneen aika nopeasti, mutta miten sä katsot tulevaisuuteen? Seuraat 40 vuotta. Onko tämä nyt tasapainottelu Ragdollin ja Minna Oran kanssa vai millaisia suunnitelmia sulla on niin kuin tästä eteenpäin? No siis kaikki ovet tietty on niinku auki, että on kiva tehdä, niinku, jos joku nyt niinku tiedäksä, heittää jonkun hyvää ideaa, että tehdäänkö tuommoinen keikka tai tehdäänkö tämmöinen gruupi tai tämmöinen bändi tai tämmöinen juttu, niin mä oon ihan innolla mukana, jos se juttu on niinku hyvä. Et sä et ikinä tiedä, mitä joku keksii, tai haluat sä tulla laulaa mukaan tähän biisiin, niin mulla on jotenkin vapaus tehdä nyt niinku ihan mitä vaan niin kuin periaatteessa, jos se asia tuntuu hyvältä. Mutta pääpointtina on kuitenkin se, että mä rakennan tässä koko ajan nyt tätä soolouraa ja soolomateriaalia, ja mitä sen ohella siinä sitten niin kuin on ja tapahtuu ja keikkaillaan, niin
ne jotenkin sitten, no Ragdoll nyt ainakin niin kuin jatkaa ja rokki soi, mutta you never know, mitä tulevaisuus tuo mukanaan ja kaikki ovet on sillä tavalla auki, että kaikenlaista kivaa voi tehdä. Oletko nyt kirjoittanut myös Ragdollille biisejä? Millä taas se poikkeaa sitten Minna Ora-biisistä? No nyt en ole kirjoitellut, että siellä on muutama semmoinen mun kirjoittama biisi näillä edeltävillä levyillä, mutta nyt ei ole tullut ihan semmoista ihan rock Joo. juttua, että me just tässä nyt, me tehdään aika paljon myöskin, vaikka me tehdään omia biisejä, mutta ne tehdään yleensä sitten niinku kämpillä, että siinä on vähän niin kuin koko bändi messissä. Mm-hmm. Ja sitten myöskin tehdään niin kuin hyvistä biisistä cover-levytyksiä. Paljon ollaan tehty Ganesin. Totta kai kun meillä on ton Remun kanssa toi Mm-hmm. menneisyys, niin ollaan tehty tämmöisiä harvinaisempia Ganesin biisejä levytetty. Ja nyt viimeksi tehtiin Lita Fordin Kiss Me Deadly ja Joo. muun muassa nyt näin. Joo. Niin. Senkin kanssa voidaan, kun löydetään hyvä biisi, niin voidaan niin tuosta vaan lähdetään tekemään ja äänitetään ja julkaistaan pois. Tehdään hyvä musa. Se on, Joo. se on niin kuin pääasia. Mites Minna Ora, kun mä katson sun läpileikkauksen, sun tätä uutta tuotantoa nimenomaan, niin sä Joo. liikut hyvin vakavien asioiden pohjalta näissä musiikissa, niin onko Minna Orassa ollenkaan partypuolta? Millainen olisi Party Minna-biisi? Ei, ei. Ehkä semmoinen, että mä menen pistän saunan lämpimään ja juon pullon komputsaa. Tee siitä sit biisi. Tee siitä sit biisi. Just. Joo. Näin se on. Eli se on tietynlainen myös tyylivalinta, että Joo. sä otat tämmöisiä vahvojen tarinoita, joissa on, voisi sanoa, enemmän niin kuin syvällistä merkitystä kuin että se olisi tämmöistä perus pop-rockia, jossa lauletaan haikeasta menetetystä rakkaudesta. Niin. Rokki, rauha ja rakkaus. Joo, ehkä se. Mutta miten nämä uudet aihiot, niin onko sulla koko ajan työn alla myös sitä, että mitä sä teet seuraavaksi vai joudutko päättämään, että no nyt mä teen uuden? No siis mulla on koko aika vähän semmoinen, että mistäköhän mä seuraavaksi voisin, että mikä se aihe voisi seuraavaksi olla. Semmoinen tietty rullaa koko aika vähän tuolla. Nyt tämä viimeisin, mitä parhaillaan työstetään, niin mä oon sitäkin aihetta niin kuin miettinyt pitkään. En tietenkään kerro, mikä se aihe vielä on, mutta siis, että miten mä saisin sen storiksi. Ja sitten yhtäkkiä se vaan tuossa, kun mä olin sen viimeisemmän Kallion julkaissut, niin yleensä sen jälkeen, kun se rankka duuni ja se promotiovaihe siinä alussa on niin kuin pikkasen hiipuu ja niin kuin rauhoittuu, niin sitten mulla syntyy niin kuin semmoinen olo, että hei, nyt mä haluan yrittää tehdä seuraavaa biisiä. Sitten mä yleensä menen tuonne studioon ja otan kitaran käteen ja rupean rämpyttelemään sitä. Ja sitten se joko lähtee tai se ei lähde, mutta aika useasti se on niin kuin lähtenyt. Varsinkin tulee niin kuin se melodia ja sitten jotain muutamia lauseita. Sitten yleensä se story ja ne tekstit jää niin kuin muhimaan silleen päähän, että mä saatan vaikka yöllä herätä ja hei, tähän kohtaan tolleen pitäisi sanoa. Niin sitten mä kirjoitan sitten puhelimeen yöllä semmoisia niin kuin muistiin, koska eihän niitä muuten muista aamulla sitten taas, että mitä sä olet yöllä mietiskellyt ja uneksinut. Niin ja sitten toinen paikka on sellainen, että kun mä lähden koiran kanssa lenkille, niin kuin siis tuolla luonnossa, kävelen ja laulan sitä biisiä ja sitten mä taas kirjoitan puhelimeen, tähän sopii tämmöinen. Ja sitten mä tuun taas studioon ja istutan niitä keksittyjä juttuja ja sitten siitä alkaa tulla se story ja tarina niin kuin valmistumaan. Niin jotenkin tälleen se on mennyt vähän niin kuin joka kerta. Yhden kerran on tullut ihan etiäisenä yksi biisi niin, että mulla on tullut vaan niin kuin teksti päähän ja mun on ollut pakko kirjoittaa se koko teksti niin kuin puhelimeen. Ja sitten mä oon tullut kotiin ja ihmetellyt, että mitä tapahtui. Ja sitten mulla oli yksi aikaisempi melodia, mihin mä istutin sen tekstin ja se sopi siihen, kun
nakkisilmää, tai miten se nyt sanotaankaan, Näin. nyrkkisilmää. Niin kerran on käynyt näin, ja se oli ihan uskomaton juttu, koska ja se oli näistä mun soolobiiseistä Tuli-niminen biisi. Joo. Ja se kertoo niin kuin syöpään kuihtuvasta ihmisestä, ja sitten kun mä kuuntelin sen, kun mä olin sen äänittänyt, että mitä mä oon niin kuin tehnyt, sitten mä tajuin, että ei hitsi, että tämä kertoo niin kuin syöpään kuolevasta, kuihtuvasta ihmisestä, ja mä olin laittanut itseni siihen tarinankertojaksi. Ja Mm. sitten meni 2 viikkoa, niin mä sairastuin itse sitten rintasyöpään. Niin silloin mä päätin, että jos mä tästä selviin, niin mä tuun aloittaa soolouran. Ja Mm. tämä biisi syntyi siis 2012. 2012 mä sairastun, anteeksi, 2013. Ja siinä meni 7 vuotta siitä sairastumisesta ennen kuin mä sain ensimmäisen soolobiisin ulos. Mm. Mutta sillä tiellä ollaan ja tämä on kyllä ihan kannattanut. Olen tykännyt tästä, kun saa tehdä Pitkät, nyt niin pitkät ihan prosessit. tosi Mi- pitkät piuhat, sanotaan näin. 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 Minna Ora, 40 vuotta on pitkä aika ja nyt kun katsot taaksepäin, niin millaisen viestin antaisit nuoremmalle sukupolvelle muusikoita siitä, että kannattaa olla 40 vuotta mukana remmissä? Millainen on sun viesti, Minna? No siis kyllä nämä 40 vuotta on ollut niin kuin ihania vuosia. Täällä on paljon ihania muistoja ja sitten se yhteisöllisyys varsinkin, niin kuin musiikki jotenkin yhdistää, siellä saa kavereita ja, ja, ja jotenkin tämä on niin mielenterveydelle myöskin ollut valtava voima. Et ainakin jotenkin tuntuu itsestä sellainen, että jos ei pääse keikolle, niin kyllä sitten rupeaa hyppiä kohta seinille. Et sopivassa määrissä, kun on keikkaa, niin on kivaa. Mm. Siinä tutustuu paljon ihmisiin, saa myöskin luoda, koska se luova prosessi on myöskin tosi tärkeää monille ihmisille, ketkä on luovia ihmisiä. Et jos on semmoinen palo hiukankin, niin kyllä mä niinku suosittelen lähteä äh, viemään sitä omaa juttua eteenpäin ja jotenkin just, että tehkää sitä omaa juttua ja rohkeasti, että älkää niinku miettikö jotain radiosoittoa, koska sitten jos miettii vaan jotain, että pääseekö mä nyt radioon tai pääseekö mä nyt levyyhtiöön tai näin, niin sitten saattaa jäädä paljon hienoja biisejä luomatta. Et tehkää, nauttikaa siitä tekemisestä ja olkaa omia itsejänne ja rohkeasti kerrotte tarinoita niissä biiseissä. Suosittelen. Hienoa. Kiitos tästä haastattelusta, Minna Ora. Kiitos. Kiitos paljon.